Moi, olen hammaslääkäri Pia Metsämäki. Tervetuloa vastaanotolleni. Parhaimmillani olen perushammashoidossa eli hampaiden tarkastuksessa, paikkauksessa, juurihoidoissa, hampaanpoistoissa, iensairauksien hoidossa. Minulla on myös vahva kokemus päivystysluonteisesta hoidosta. Tarvittaessa konsultoin vastaanottomme erinomaisen taitavia erikoishammaslääkäreitä. Johtoajatuksena on aina, että potilas saa juuri hänelle sopivaa parasta mahdollista hoitoa. Vastaanotollani ei koskaan tarvitse tuntea häpeää, vaikka edellisestä hammaslääkärikäynnistä olisi kulunut pitkä aika. Meillä kaikilla voi elämässä tulla eteen tilanteita, jolloin hampaat ja hammashoito on viimeisenä asiana mielessä. Ja joskus hammashoitopelkokin voi tehdä sen, että hammaslääkärille ei hakeuduta. Nämä on juurikin sellaisia tilanteita, mitä varten me olemme täällä auttamassa. Missään tapauksessa ei tarvitse hävetä. Parasta työssäni on sen ihmisläheisyys. Hammaslääkärin työ vaatii myös jatkuvaa kouluttautumista, eli tässä työssä ei tulla koskaan valmiiksi. Jokainen hoidettava potilas on myös ainutlaatuinen niin, että tämä työ ei muutu koskaan tylsäksi eikä liian rutiininomaiseksi. Ja kirsikkana tietysti kakun päällä on se, että saa auttaa ihmisiä. Vaikka edellisestä vastaanottokäynnistä olisi kulunut pitkä aika ja voi ei, en sano näin. Joo, ei mitään.